Entisaikoina taikausko oli merkittävä osa ihmisten arkea. Kun muun muassa bakteerit ja virukset olivat tuntemattomia, haettiin taikuudesta apua monenlaisiin vaivoihin. Etelä-Pohjanmaallakin toimi vielä 1900-luvun puolivälissä perinteisiä tietäjiä, joiden luona vierailtiin jopa ulkomailta asti. Menneinä aikoina taikausko ei ollut kuitenkaan pelkästään yksittäisten henkilöiden kiinnostuksen kohde, vaan vahvasti läsnä koko kansan parissa. Erilaiset taijat korostuivat juhlissa ja vuodenkierron tärkeimmissä tilanteissa. Uskottiin esimerkiksi, että karja vahvistuu, kun se päästetään keväällä laitumelle navetan kynnykselle asetetun viikatteen terän ylitse. Taikuus näkyi myös arjessa. Esimerkiksi säilyttämällä kirveitä tuvan oven yläpuolella yritettiin estää pahojen voimien pääsyä sisätiloihin. Yhtä lailla saatettiin porstuan alle piilottaa esimerkiksi joku kyynnahka tai kyynpää. Eli kyykäärme koettiin myöskin tämmöisenä voimallisena eläimenä, joka oli sekä vaarallinen, mutta yhtä lailla oli hyödyllinen, koska se saattoi varjella taloa myöskin pahalta voimilta. Kerran kun kotona niin sairastuu nuori komia varsa. No eihän sitä uskottu yhtä, että se nyt jokin on eläinlääkäri, ei välskäri, ei mikään, että se sitä pystyisi parantamaan. Se tuli pyytämättä tallin ovella ja sanoi, että ei hän pyytämättä paranna, mutta jos pyydät, niin kyllä hän parantaa. Niin isä sanoi, että johan nyt toki sen parantaa saattaa. Se on niin kipeä, että hyvä, ettei kuole. No se äijä sitten niin hammastansa puri ja jotakin orahia haki pellolta ja höpötti ja varsa parani kuin seinä. Oli myöskin sitten näitä taikuuden asiantuntijoita, eli tietejä tai noitia, jotka olivat näitä, joiden puoleen käännyttiin, jos oli suurempia ongelmia, kuten terveydellisiä ongelmia. Karja saattoi kadottaa jonnekin metsään, niin silloin tietä oli avuksi. Tai jos oli kadottanut muuta omaisuutta. Eli hyvin monissa eri asioissa lähestyttiin tietejä ja noitia. Ja sitten oli myöskin näitä väkeviä verenseisauttajia, jotka tavallaan toteuttivat tätä ensiapuhoitoa. Et silloinhan ei ollut sairaaloita eikä lääkäreitä, vaan se hätätilanteessa piti hoitaa asiaa niin kuin hyvin vaan kykeni. Taikuuteen uppoutuneet henkilöt käyttivät myös erityisiä taikaesineitä, kuten erikoisella tavalla reikiä muodostaneita umpipuita, joiden lävitse kaadettiin tietystä paikasta haettua vettä sairautta potevan henkilön päälle. Taikatemppuja oli niin monta kuin oli niihin uppoutuneita henkilöitäkin. Kaikki tämmöiset noituudet ja taikuudet, niin niiden juuri piilee siis vuosisatojen, vuosituhansien päässä. Ja niin sisältyy haltijahahmoja, tonttuja ja jopa kuvitelmia vanhoista jumalista. Tämän tyylinen ajatusmaailma eli aika pitkälti käsi kädessä sit vielä tämän niin kuin uuden kristinuskon kanssa, koska se osittain jaoteltiin eri lokeroihin, mutta yhtä lailla myöskin siirrettiin tiettyjä kuvitelmia myös kirkosta tuonne omaan kansanuskoon. Käytännössä tämä suhde Jumalaan ja vanhoihin uskomuksiin ilmeni siinä, että koettiin, että se mikä on Jumalan määräämä ja siihen ei minkäänlainen taikuus riitä. Eli koettiin, että Jumala kuitenkin on semmoinen henkiolento, joka pystyy sitten, on niin kuin väkevämpi kuin nämä vanhat taijat. Toiset oli niin ahdasmielisiä, että ei vierasta laskettu niin sanottuun navettahankaa, jotka epäili, että ne voivat viedä karjan onne. Sitä vaalittiin kesällä ja sitä vaalittiin talvella. Sanottiin, että sen on nähnyt paha silmä, jos tuli karjaan jotakin sellaista outoa tautia tai vammaa. Taikuuteen liittyy yllättävän paljon kuvitelmia tästä onnesta ja epäonnesta, vauraudesta ja köyhyydestä. Eli esimerkiksi, jos on kuullut sanottava, että se, jolla on, niin on sen onnen kätkeköön. Se liittyy yli siihen, että jos sinulla on paljon onnea, niin onnea on maailmassa vain rajattu määrä. Ja jos sulla on onnea, niin toinen on sitä paitsi. Ja tähän on moniakin eri taikuuksia, joilla se onni sitten otetaan naapurilta omaan käyttöön. Ja tämähän on aika nykykontekstissa jännää ja huvittavaa, kun miettii, että millainen naapurisopu siihen aikaan saattoi olla, kun
vuorotellen varastetaan toisiltaan sitä onnea. Ja sehän on hyvinkin pitkä tapa, että koetaan, että naapurilla on asiat hyvin ja meillä on huonosti. Että naapurilla on se onni, meillä ei. Se tuli sitten maantietä ja kun mä pellonpäätä niitin, siinä oli kauhean pitkä käärme. Ja se meni pajukkoon ja otti pajusta ja teki ristin, eikä se ollut kuin tuomittainen kaikkiansa ja se nakkasi käärmeen päälle. Ja minä en kuullut mitä se sanoo, kyllä se siihen kuoluu eikä se siitä mihinkään pääse. Se kiepprootti se käärme ehtoopäivällä asti eikä mihinkään se ei saanut sitä ristiä päältä. Ja niin se kuoli. Vielä 1960-luvulla, kun Pohjanmaan alueella kierrellyt tämmöisen kansanperinteen keräjiä nauhoittamassa keskusteluja silloisten vanhojen ihmisten kanssa, niin silloin nämä ihmiset ovat omakohtaisesti voineet kertoa erinäisiä taikuuksia suoritettavan. Mutta näistä kertojista niin aika moni kyllä oli sitä mieltä, että nämä uskomukset, joita ne silloin todisti suoritettavan, olivat niin kuin jo silloin niin kuin sitä vanhan kansan uskontoa, että siellä oli jo siirtymävaihe, että siitä oltiin siirtymässä pois. Mutta sitten juuri kun on nämä niin pääsiäinen ja joulu ja tämmöiset juhlapäivät, niin silloin ainakin pienet rippeet näistä vanhoista uskomuksista yhä niin kuin jatkavat eloaan. Entisajan vetoisat savupirtit ovat vaihtuneet nykyaikaisiin asuntoihin ja useimmat taikuudet vaipuneet unholaan. Silti kannamme mukanamme monia vuosisatoja vanhoja uskomuksia. Moni on varmasti kuullut, kuinka esimerkiksi hämähäkkien tappaminen tai mustan kissan kulkeminen tien yli tietää pahaa onnea. Harvoin tulee kuitenkaan ajatelleeksi, kuinka esimerkiksi näissä uskomuksissa tai monissa juhlaperinteissä on monen kirjavasti rakentuneita ja vanhoja aineksia sisältäviä ajatuskulkuja. Menneet sukupolvet elivät vahvasti ympäristössään ja monella paikalla oli omanlaisiaan merkityksiä ja tarinoita. Ympärillämme onkin valtava määrä uskomuksiin liittyvää kulttuuriperintöä, josta emme välttämättä edes ole tietoisia.